Muistatko ekaa kertaa, kun sulta kysyttiin, mikä susta tulee isona? Äiti sanoi, että minusta piti tulla pappi. Minusta piti tulla poliisi. Pienenä uppanallista sanottiin. Ja joskus mä haluaisin olla muusikko, mutta en mä koskaan saanut soittaa mitään. Että pitää olla niinku ammatti ja sitten pitää olla sivuammatti. Musta piti tulla näyttelijä. Musta tulee ehdottomasti mäkkärin myyjä. Mä ajattelin, että mun ammatti täytyy olla taidemaalari ja sivuammatti balleriina. Musta piti tulla radiojuontaja. Aika maikka. Ja kennelin omistaja musta on myös pitänyt tulla. Kirjailija. Ehkä muusikko. Isäni halusi, että musta tulee opettaja. Me syötiin aina luomuruokaa, puhdasta ruokaa, itse viljeltiin kaikki meidän ruuat, niin sitten mä en vaan voinut kuvitella mitään niin siistiä kuin että olisi saanut olla ei pelkästään se mäkkärin asiakas, vaan se mäkkärin myyjä. Musta piti tulla taiteilija, lakanoiden viikkaaja, tanssija, kirjailija, iskelmälaulaja, näyttelijä, sairaanhoitaja, television kuuluttaja. Mikä susta tulee sitten isona? Mä en oikein tiedä vieläkään, mikä musta tulee isona. Mä en ole voinut sille mitään, että mä oon aina ollut ihan sairaan kiinnostunut tosi monista jutuista. Ja sit välillä tuntuu, että se ei oikein johda mihinkään. Tai silleen, että tekee ihan kauheasti kaikkia asioita, mutta niillä ei ole mitään semmoista yhteistä päämäärää. Mä oon jotenkin aina vaan päätynyt. Ja ainakin hassujen sattumien kautta kaikki kummallisiin paikkoihin ja tavannut jotain ihmisiä, jotka on vienyt mua eteenpäin. Ja jotenkin ne kaikki taidot, mitä mä oon jossain vaiheessa opetellut, niin ne jotenkin silleen mystisesti loppujen lopuksi nivoutuu toisiinsa. Vaikka välillä tuntuu, että niissä ei ole mitään järkeä. Ja mä oon tehnyt niin sairaasti töitä. Aamuisin, päivisin, iltasin ja öisin. Mä oon tehnyt töitä rahasta. Mä oon tehnyt töitä ilmaiseksi. Mä oon tehnyt vapaaehtoistöitä. Mä oon tehnyt palveluksia. Ja mä oon opiskellut. Ja mä oon ottanut selvää. Ja mä oon hankkinut tietoa. Ja mä oon jakanut tietoa. Ja mä oon joskus tehnyt niin paljon töitä, että mä oon unohtanut nukkua. Ja mä oon tehnyt kaiken aina ihan täysillä. Mä oon pistänyt yleensä ihan kaiken peliin. Ja mua pelottaa. Entä jos mikään ei johdakaan mihinkään? Onko sillä mitään väliä, että ei ole mitään ihan kauhean selkeää suunnitelmaa? Mä olisin ainakin uskoa, että sillä ei ole väliä, jos ei tiedä. Tai jotenkin, että asiat järjestyy ja sit päätyy sinne, mihin kuuluu. Tiedätkö sä nyt, mikä susta tulee isona? Pelottaako teitä tulevaisuus? Ei. Joo. Vähän. Ei, mä oon ilmassa. Tänään ei. Huomenna ei. Ei se sillä. Ei sitä kansi liikkoa muuttiin. Mä oon tällä hetkellä niin innoissani. Niin siis innoissani. Koska en tiedä mitä tapahtuu. Ei musta edes välttämättä tuo maikkaa tai mitään, mutta musta voi tulla mitä vaan.